Tämä oli vielä aika helppoa, pojat. Otetaan seuraavana kaikkien rakastama ruotsin kieli. Paras lytärin högon ja kyssernille varoin moro ja saanarvien. När jag är borta jag skriver dig varje dag och jag sänder min kärlek. Åh, min kärlek. Åh, jag säger dig. Åh, min kärlek. Åh, jag älskar dig. Tämä oli vielä aika helppoa. Liian helppoa sanoisinko. Nyt mä nimittäin näen tänä iltana on muutama tuttu, kenen kanssa aikoinaan opiskelin Kreikan yliopistossa kreikkaa. Että heidän kanssaan kreikankielisen versio. Tämähän on hyvin yksinkertainen ja hyvin herkkä. Toinen näin. Joo, me ollaan pelissä. Tämä on todella herkkää. Jatkan, oletteko valmiita? Joo, kiitos. Joo, ei epäsyökköä. Mennään jo. Ismati. Casa filoso. Auri. Diviso. Ave Maria Sol. Muuklasina sama jamala lauista. Muuklasina kafi. Muuklasina. Eikä se ole helppo. Oli muutina kafi. Karia kastaa.